Puustakos. Jaa. Jaska, sanoppas, että isä. Sano, että hyvää yötä, isä. Sanoppa. Mikä sinä on, kun tuo poika ei ensimmäistäkään sanaa sai suustaa ulos? Merkillistä. Minä katse höpöttelin tuossa iässä jo kaikenlaista. Hei, isi. Yeah. Niin oikeudella pistät someen taas musta kuva. Onko todiste, ette tokka tuhka muna? On näläs, hae äiti, tai alan raivota. Vai saako noista tisseistä raaka maitoa? Pidennetään paril peli liikkeen isyyslomas. Pistän firmal taas mun säästötiliin 50 donaa. Kannattiko räkis dokaa? Pari illat ämmi pokaa. Nyt aamu öitä spiinaa tää pahin känni moka. Joka bustaa kaikki illat itku hälyttimeen läppi. Turhan läppis pilaan oisit jättänyt mut säkkiis. Poika sit kun raivareita huolel jakaa. Pitää esso revei kun yö valo huonees palaa. Ostat sun liksoil vai poi? Lisää vägejä mihin pasko? Kiitoksena rikon paikkoja isän kädestä tarjoon. Köytän sut pää alaspäin vauvan kikkuun. Kiilusikoin suuhun liha sosees ja mut piltti purkis. Check it. Huoltajana oot äiti paskempi kaikessa. Keskiverto, ku kalja kavere edes varpajaiset. Ja itkemäl mä heti kaiken saan, sä et saa mitään. Rest in peace veljet paperiarkeissa. Tun sut piekseen, kuhan tiedä miten kontataan. Virtat hikee, ku pistä rimmel fronttaan. Lyhistyt ja putot lapses eteen. Tuokaa pappi, kerään hikipisaroista kulhon kastevedet. Päivii menee todistaes sun ja mutsin biittei. Totuus tulee tän äpärän suusta multirimeil. Jos haluut mua kurittaa, ota leikkikalut ja nalle. Sido mut sänky ja hollaa manajalle. On sun poika riivattu sisällä, tuu neuvon lastas. Ne näki mikä on ja sulki oven neuvolassa. Hattun haalareit ja kutsin helis timmis. Liffan baby powderit, kun Scarface unti setelin. Räh!